Hei! Tänään Karon keittiössä tehdään rosvopaisti juhannuksen kunniaksi ja näytän vaihe vaiheelta, miten se tehdään. Se olisi siinä, eli pituutta nyt joku 50 senttiä, 40 senttiä, kunhan se on tarpeeksi syvä. Saatu tuli kuoppaan ja odotellaan semmoinen 2 tuntia hiilosta. Pidämme hyvää liekkiä yllä ja varmistamme, että tulee kunnon roihut. Vahditaan tietysti. Jotta saisimme hyvän lihan, käytämme keskiluokkaista lihaa ja pyydystämme sen itse. Ja esimerkki tuolla oikeasta lihasta. Siinä on liha, nätisti paketoituna. Saalis on nyt maustettu ja valmiina kuoppaan. Nyt on käyty saunassa ja aloitellaan tämä lihan kääriminen monttua varten. Laitetaan hiilos syrjään ja paisti tilalle. Otetaan tämä hiilos täältä tähän viereen varovasti. Tämä säilytetään hiekkaa tähän päälle ennen hiilosta. Pidetään liekkiä noin muutama tunti ja katsotaan sitten mitä käy. Muutama tunti on nyt odotettu ja tsekataan onko paisti valmis.
Tällä tekniikalla saimme nyt aikaan kypsän lihan. Ei toki ole mitään nyhtäpossua, mutta tässä on säilynyt kaikki vitamiinit, sipulit, tomaatit ja kaikki muu aines kypsyy hyvin ja pääsemme nauttimaan tästä pian.